kuultiin jotain. Joo, jotain ääntä oikeesti, mä lupaan. Kuultiin jotain ääntä oikeesti. Onks siellä joku? Joku kävelee. Siis, mitä vittua on tapahtumassa? Tossa mä menee ainakin muurahainen. Vittu sä teet. Tässä on niinku me tuotiin vaan meidän pyörittää. Me vaan mennään tänne. Mennään pois studiosta. Hiljaa. Me mennään pois studiosta. Meitä ei syytetä. Meitä ei syytetä. Meitä ei saa tappaa. Otetaan lukko pois. Ei tarvii lukkoa. Ei tarvii lukkoa. Okei, se aukeaa. No niin, mä aloin puhua. No niin, me voidaan tehdä pikkuparkkourata puhelimella. Joo, me tehdään aika pitkä video, mutta ei tehdä ihan sairaan pitkä. Joo, siis me kuvataan juuri nyt vaan shorttiin. Me tehdään vaikka tänään ihan shortin jälkeen vaikka video, jos haluatte. Joo, tehdään tässä vaan video. Tässä ympäri esitellään meidän studiojaappeja. Joo, ja sitten niinku, jos haluatte, niin voidaanhan me niinku tehdä sillä, että voidaan esitellä, tai no, voidaan tehdä jotain vaan. Niin. Ui vittu. Voidaanhan me tehdä vaikka meillä vaikka mulle ja meille tekee vaikka pelaa vaikka jotain. Mitä tuolla oikeesti näkyy? En tiedä, sieltä kuuluu ääni. Sä Jake haluat sanoa. Mulla on se asia, että jos te haluatte, että me tehdään, että meidän pitää olla jossain metsässä. Niin me voidaan juuri nyt mennäkin johonkin metsään Joo, pyörälle. oikeasti, tää on huono asia mulle. Mä vihaan ampiaisia. Joo, mutta arvaa mitä me voidaan tehdä. Ja haluatteko mä parkouraa, niin mä aloitan ihan tuolta vaikka. Joo, mutta me sitten tehdään myös joku video tänään, kun me soitetaan vähän illempana, niin me soitetaan kriipinumeroihin. Ei, se oli ihan feikki. Ei. Se on ihan feikki, Joo, ei joo. varma. Niin joo, se on ihan feikki. Ei me oikeesti tehdä, Me ei uskalleta. Näettekö, mulla on näin huonoja. Niin. Mulla on näin huonoja. Mäkin tyt. Me voidaan oikeesti. Hei, seiso siinä. Otetaan. Tää olette ihan niinku me oltais jossain talolla. Hei, seiso siinä sillä tälläin. Ai tälleen, mä voin seistä tälleen. Ei sillä, sä oot siellä tälläin.